Iltapäivää, iltapäivää tätä Miikan kotistudiolta. Tänään tätä aiheena on Finlandia Marathon vuosimallia 2013. Eli tasan 10 vuotta sitten juostu SM-maraton Finlandia Marathon Jyväskylässä, jonka voitin. Tänään kuvaan kahdella kameralla, eli tällä puhelimella ja GoProlla. Katsotaan kumman sitten laitan sinne YouTubeen, kun valmistuu. Tosiaan tässä tänä vuonna olin tuolla toimitsijana, videokin löytyy tuolta kärkipyöräilijänä Finlandia maratonilla. Silloin puhelin muistutti, että 10 vuotta sitten itse juoksin siellä, voitin sen, kävin katselemassa kuvia ja tuloksia. Netistä löytyi itse semmoinen videopätkäkin, jonka laitan tähän jossain vaiheessa, niin ajattelin, että nyt sitten teemme tästä videon tästä juoksusta ja vähän muistelen vanhoja. Kävin tuolla YouTube-kanavalla, tällä blogiakin vähän katselemassa, että siellä oli niinku ennakkojuttua ja tämmöistä olin kirjoittanut, millä fiiliksillä. Eli kävin Turengissa edellislauantaina veteraanikympin, maantiekympin juoksemassa, 31-45 suunnilleen meni. Sitten maanantaina 10 plus 15 juoksin. Sinä päivänä mentiin sitten Hannen kanssa kihloihin, vaihdettiin sormuksia tuolla kirkkopuistossa. Keski-suomalainen kirjoitti sitten etukäteen juttua Finlandia maratonista, kun käytiin hakemassa ne numerolaput sieltä Kuokkalan graniitista. Niin tämä laitan tuonne istuupalveluun tai sitten tähän kuvaan siitä. Mutta se oli niin kuin etukäteen ja sitten toinen juttu oli tiistaina, oli tämmöinen Ylen Keski-Suomen radiohaastattelu. Netistä se löytyy edelleen. Laitan tähän semmoisen pienen jutun, ainakin linkin, jos sen kuvaa laita tähän päälle. Se oli valmistava harjoitus sitten tiistaina, tosiaan tämmöisiä pyramidivetoja 246 tonni 4200. Niin semmoisen löysin ja sitten keskiviikkona 6 kilsaa plus 15 kilsaa juoksin, torstona 12, perjantaina 7 kilsaa verryttely ja 3 plus minuutti kisaa vauhtia. Ja tosiaan sitten silloin perjantaina haettiin se numerolappu Hannen kanssa Kuokkalan graniitista. Se mikä silloin oli tosiaan niin oli tämä tapahtumapaikka ja startti oli siellä Kuokkalan graniitissa. Järveä kierrettiin mun mielestä 3 kertaa silloin ihan lutakonkin kautta. Se kiekka oli sitten yli 12-13 kilsaa siihen aikaan ja sitten tehtiin semmoinen lisälenkki. Katsotaan jossain vaiheessa laitan tähän sitten, että minkälaisen lisälenkin sitten tehtiin. Muistan juoksun, että siinä oli vähän niin kuin ennakkosuosikki ja itselläkin oli ajatus, että ainakin mitaleille pääsisin. Lewis Korir, kenialainen, oli myös ilmoittautunut. Tiesin, että ei mitään mahdollisuuksia häntä on voittaa, mutta kakkossia on mahdollinen. Siinä oli tämmöinen urheiluruudun 50-vuotisjuhla kiertue oli samaan aikaan. Ne pysähtyi Jyväskylässä silloin ja teki juttua eri urheilijoista. Varmaan JK:n kautta sitten tuli pyyntö. Niin mua haastateltiin siinä aamulla kello 11:10. Siinä oli tuossa kolmikulma edessä se aukio, niin siinä oli joku semmoinen rekka. Ja tiesi, että vajaa pari tuntia siitä on sitten se startti. Mutta ehkä se sujuu ja saa semmoisen lyhyen haastattelun annettua ja sitten menen sinne kisapaikalle. Ja siellä Yle vähän kyseli, että mihin kannattaisi mennä kuvaamaan ja katsovat sopivaa paikkaa. Sitten kuitenkin selvisi, että Lewis Korir ei juoksekaan, niin Yle teki, tai Marko Krapu, semmoisen oman päätöksen, että eivät tule kuvaamaan ollenkaan. Eivät kuvaaneet sitten sitä koko kisaa ja lähtivät sitten varmaan Helsinkiin. Helsingissä kun on Ylen päämaja, mutta Yle ei tehnyt sitten mitään juttua siitä SM-maratonista sinä vuonna. No se ei nyt omaa juoksu hirveästi vaikuttanut kuitenkaan. Lähdin liikkeelle aika rapsakasti. Löysin Garminilta
vähän noita väliaikoja, toki järjestäjien virallisetkin väliajat on, mutta eka tonni 3.15, sitten 3.22, sitten 3.25, 3.24, 3.21, 3.16, 3.21, 3.25, 3.24 ja 3.22 niin kympin verran. Että oli 33 ja 40 ainakin tämän mukaan, niin tämä kympin väliaika. Ehkä 2-2.5 aikaa suunnilleen lähdin tavoittelemaan. Tässä nyt ei järjestäjien ei kympin virallista väliaikaa, mutta 3.20 vähän päälle tuli alku. Puolikas sitten kyllä oli jo vähän tippunut. 1.12 ja 55, eli 2.26 loppuaikaan tähtäävää aikaa. Jossain lueskelin, että Janne Holmenin kauden kärki oli sillä hetkellä 2.26. Sitä varmaan niin kuin mielessä pidin, että olisin Suomen kauden kärkeä ja sinä vuonna juossut. Ei mennyt, että 2.27 ja 2.22 oli sitten loppuaika. Jossakin vähän päivittelin, että saattoi olla vähän lämmin juosta. En tiedä, onko kuuma tai muuta, mutta yksi juoksin, koska toi seuraava juoksija, tuo Lauri Lipiäinen, kun se oli, niin jäi sitten. Tässä mä menin 227-22, niin hän veti 231-59, eli 2 minuuttia 22 sekuntia. Maaliin tulo oli ikimuistettava. Siellä oli tosiaan Hanne Kihlattu ja vanhemmat ja veli ja veljen perheet ja sisko oli siellä kannustamassa. Tuossa on linkki videoon. Melkoisen mökän kanssa tuli sitten sinne Pohjanlammen koulun takana olevalle maalialueelle. Tunnelmat oli hienot, ei ole koskaan niin hienot itsellä ollut, ja varsinkin kun voitin ensimmäisen ja tosiaan ainoan yleisen sarjan Suomen mestaruuden, niin se on hienot fiilikset oli siinä. Tosiaan Lauri Lipiänen kakkonen ja sitten Teemu Toivainen kolmas, 2.32.37, Jyrki Ruohomäki neljäs, 2.36, Mikko Virta viides, 2.37.08, Kalle Kulmala 2.38.41 ja Pasi Hautamäki 2.39.42. Tässä nyt on seitsemän parasta. Siinä on tosiaan tämmöinen Haisfeut, hollantilainen. Onko se Suomen kansalainen nykyään? Saattaa olla, mutta Turun Urheiluliittoakin edusti silloin. Ja ei kuitenkaan vielä ollut SM-kisää edustusoikeutta, niin oli sinne sitten Finlandian maratonin puolella juoksemassa. Tiesin sen varmaan jossain vaiheessa ja kohtuu lähellä oli. Hän oli niin, 8.844 kisan kohdalla, niin mulla oli 29.0, 28.26, niin hän oli 29.03, eli puolen minuutin päässä oli siinä vähäinen kymppiä. 1.12.55 oli mulla se tosiaan puolikkaan väliaikana, hän oli 1.13.20, eli puolen minuutin päässä oli siinä. Se antoi ehkä vähän boostia yrittää vetää silleen niin omaa kovaa vauhtia. Sitten olisi voinut vähän maltillakin aloittaa ja yrittää sitten vasta lopussa karata, mutta ihan ekalta metriltä lähtien johdin kilpailua. Hiissi tosiaan sitten oli, ja Finlandia maratonilla toi 2.33, 2.26 ajalla hän olisi ollut, ei olisi ollut itse asiassa jo pronssilla, vaan olisi sitten neljäs ollut. Varmaan myöhemmin on mitalille päässyt hän, mutta se oli itselle se oma ehkä uran. Tai Suomen mestaruus tosiaan tuli siinä, niin silleen hieno tilaisuus. Juoksijalehti teki jotakin juttua. Pistin tuosta tuonne Issuu-palveluun tässä jossakin vaiheessa, niin linkkiä, en tiedä saanko kuvaa näkyviin. Harvinaista, että Juoksijalehti tuli Keski-Suomeen asti tekemään juttua. Pena Rekiranta, Keski-Suomen Helmi, uutisoi tapahtumaa. Haastateltiin sitten minua, sitten naisten sarjan voittaja Elina Lindgren, ja siihen aikaan kävi kuumana keskustelu, että pitäisikö Suomen mestaruusmaraton juosta Tukholman maratonilla, kun siellä on niin paljon suomalaisia. Ja oliko vähän tuulesta temmattu tämmöinen aihe, mutta itse muun muassa kerroin, että mun puolesta SM-maratoni voisi olla Jyväskylässä joka vuosi, että vähän semmoinen niin kuin vastaveto. Täällä oli Antero Liukkonen valmennettu ja itsestä, että sosiaalityötä opiskelen siinä vaiheessa. Silloin oli vähän kovempi satsaus juoksuun. Puhuin jopa, että EM
oliko Zyyri seuraavana vuonna voisi olla tavoitteena. Kyllähän tätä sinne Etiopiaan tuli lähdettyä ja sitten siinä talvella, olisiko tammikuulla, vaihtui 2014 vuoden puolelle, tuli sitten semmoisen nivuseen, tuli semmoinen murtuma, niin se kovin panostus, ainakin jollakin tasolla sitten vähän väheni, ja 2014 meni sitten normaali 84 työhönkin, niin jäi silleen niin kuin tavallaan se EM-kisa tavoite tai sitten semmoinen kova aika. 221 se on mun oma ennätys on 2009 vuodelta Jyväskylästä, niin alle 220 jäi sitten juoksematta. Tää oli tosiaan Juoksijalehden juttu ja katsotaan, jos löydän vielä täältä tätä lehtileikekirjasta. Keskisuomalainen teki juttua ja joo, tää oli yksi tämmönen mielenkiintoinen fraasit. Keskisuomalaisen urheilutoimituksen sitaatit, niin täällä oli syyskuu kohdalla. Hieno viikko. Luultavasti ei ihan pääse unohtumaan. Samalla viikolla kihloihin mennyt ja maratonin SM-kultaa voittanut Miika Takala. Tässä vissiin sai äänestää sitä kovimmat tokaisut. Tämmöistä niinku juttua. En mä muista sitten, kuka sen sitten voitti. Tämä oli loppuvuodesta 2013 keskisuomalainen tämmöisen teki. Ja tosiaan niin pääsin sitten lehteen ja tosiaan tämä oli se yksi, mikä tuossa näytinkin, mutta tässä oli tämmöinen ennakkojuttu sitten. Tosiaan Kuokkalan Graniitissa oli silloin se lähtö. Ja mä en nyt muista, että missä vaiheessa sitten taas palasi tuonne Lutakon aukiolle. Tuo Finlandia maraton. Mutta tosiaan tämmöisiä fiiliksiä ja ajatuksia tuosta 10 vuoden takaa. Voitin semmoisen polkupyörän Scott-merkkisen Intersportti taisi lahjoittaa aika monena vuonna pyörän tyttöönä viime aikoina tullut voittajalle. Se pyörä tänään jouduin sen jättää korjattavaksi. Vanne oli ihan kulunut puhki kovasta jarrutuksesta. Se on jo toinen vanne, minkä vaihdan, että kovalla käytöllä on ollut ja tosiaan sillä samalla pyörällä on sitten Finlandia maratonilla kärkipyöräilijänä toiminut ja silleen niin kuin aina muistuttaa se pyörä siitä, että joskus on voittanut maratonin ja tosiaan niin tänään sitten vein sen tuonne korjattavaksi, mutta käyttöön tulee ja näin poispäin. Mitalia mulla tässä nyt ei ole, mutta kukkapuskan taisin saada kanssa sitten sen mitalin lisäksi. Pistän sen videon tähän ja kuvia mitä löytyy maratonilta. Niin se jälkipeli oli sitten ihan hauska yleisosastopalstalla. Ja sinne joku kirjoitti muun muassa näin, että miksi maratonarin juomamunkki putoaa juuri siihen, missä tyhjenee, vaikka lähellä on keräyspressu. En tiedä. Sitten pysähdy, juo, ole siisti, aika parempi. Niin kun pysähdyt ja olet siisti, niin saat paremman ajankin sitten siinä maratonilla. Ihan hauska. Sitten toinen, en tiedä, olisiko Virmalaisen Pentti tai joku tänne. Tämä ei ollutkaan se. Siellä on joku tämmöinen Voi pyhä jysäys -nimimerkillä kirjoitti. Aika 227-22 ja maratonin Suomen mestaruus. Voi pyhä jysäys. Virmalaisen Pentti kyllä kirjoitti positiiviseen sävyyn. En tiedä löytyykö sitä, mutta pistän senkin tähän, että jotenkin siihen malliin, että amatööriä Suomen mestaruus tuli saavutettua, että ihan hyvä. Ja tämä oli semmoista jälkispekulointia, mitä se, niin kuin se silloin aiheutti. En tiedä, aiheuttaisiko enää samalla tavalla. Tai on noin yleisöosastot on kyllä edelleen varmaan käytössä, mutta kuinka paljon sinne ihmiset kirjoittelee ja näin poispäin. Mutta tällaisia fiiliksiä tästä SM-maratonista vuodelta 2013. Lehtileikekirjaan on tosiaan kerännyt näitä ja tosiaan tuo issu-palvelu on sinne, minne on ladannut sitten noita tämmöisiä vanhoja juttuja, niitä voi käydä katsomassa ja ihan ilmaiseksi, jos kiinnostaa. Tämmöiset lätinät tähän tällä kertaa ja ei muuta kuin syksyn jatkoa vaan. Morjesta!
ottaa ensimmäisen juomapullon ja jatkaa matkaa. Katsokaa tuota askelta, se on kevyttä, se on rentoa. Ja näin Miikka Takala jatkaa selkeästi johtaa tätä kilpaa. Ja hän tavoittelee tuota 2:20 aikaa. Tietää sitä, että se on runsaan 3 minuutin kilometriä. Hyvä. Koittakaa pysyä mukana. Upeaa menoa Miikalta ja tuossa noin on sitten ohitettu tämä Alman piste ja sinne painui toiselle tai sanotaan ensimmäistä kierrosta loppuun. Ja kun hän toisen kerran tulee, niin sen jälkeen hän saa ottaa isommat evät tuosta kurkkuja ynnä muuta ravintoa mukaansa. Mutta toki hän otti tuossa oman pullonsa ja siellä on tuo oma juoma sekoitus, mistä sitten jokainen on itse tehnyt sen ennen sitä. Ja nyt sitten tässä mennään myös vauhdikkaasti ja numerolla mennään Tiina. Ja Miikka Takala tosiaankin johtaa tätä kilpailua suhteellisen selvästi. Hyvä, hyvä. Ja naisten kilpa sitten on myöskin lähtenyt käyntiin saman aikaan ja siellä on Elina Lindgren, joka on juossut puolikkaan tuonne 2:17, mutta ei ole aikaisemmin kokeillut maratonia, jotenka nyt sitten nähdään, miten Elina Lindgren kestävyys pitää ja minkälaista vauhtia hän on liikkeelle lähtenyt. Ja varmasti on niin, että hyvin varovasti on alussa lähdettävä ja kuunneltava, mitä vauhtia tässä sitten päästään eteenpäin. Ja tässä sitten tulee kärkijoukkoa. Erittäin hyvän näköisesti siinä mennään. Tämä oli siis taistelee 3. paikasta tässä SM-maraton kilvassa.